Hei! Haluaisitko tietää enemmän ruokavaliosi laadusta? Voit mitata ruokavaliosi laadun helposti, nopeasti ja maksuttomasti ravitsemusnavigaattorilla, joka löytyy osoitteesta ravitsemusnavigaattori.fi. Ravitsemusnavigaattori perustuu ruokavalioindeksiin, joka on diabeteksen ehkäisytutkimuksissa kehitetty työkalu ruokavalion laadun arvioimiseen. Ravitsemusnavigaattoria käytät kaikilla digilaitteilla, myös mobiilisti. Aloita painamalla Arvioi ruokavaliosi ja vastaa ruoankäyttöä selvittävään kyselyyn. Kyselyyn vastaaminen vie aikaa 10–15 minuuttia. Pyri vastaamaan kyselyyn niin totuudenmukaisesti kuin mahdollista. Kyselyn loppuun päästyäsi paina Lähetä ja saat henkilökohtaisen palautteen ruokavaliosi laadusta. Ota talteen myös henkilökohtainen koodisi, jotta voit tarkastella palautetta uudestaan myöhemmin tai jakaa sen terveydenhuollon ammattilaiselle. Palaute kertoo pisteet ruokavaliosi kokonaislaadusta. Saat erikseen pisteet ja lyhyen palautteen ruokavaliosi eri osa-alueista. Jos teet muutoksia ruokavalioosi, toista kyselyyn vastaaminen ja voit verrata saamiasi palautteita keskenään. Tervetuloa Ravitsemusnavigaattorin käyttäjäksi!